Ihan vitu helmi. En mä tiedä, kyllä tässä menee. En mä tiedä sit pidempiä matkoja. Käydään kokeilemaan. Minäkö mieluummin? Oi vittu. Mä joudun varmaan ottaa johonkin kiinni. No ei kyllä tästä pysyy, mutta toi... Kähminkö edes pahasti perseen? Oi vittu. Tulee muuten hädällyt. Ei vittu. Ei vittu. Monethan siellä vauva. Ai niinku tässä joutaa. 10 näyttää. Mittari on siellä. Mennään vaan. Ai. Ai vittu mun kenkä voi juo! Jätkä ei niinku yhtään se. Oi vittu hei. Ei! Oi vittu. Mikä toi jävä oikeesti aatteli? Ei mitään sä aattelit hei! Ei näin! Niinku... Ai vittu! Ai saatana! Oi vittu hyvä. Pikku muuta painoa. Ai niin pikkunen! Kato. Vittu toi sampo. Ei vittu hei, nyt mä kyllä kävelen. Ei ees kastuttu pahasti. Ei ees kastuttu pahasti. No mä onneks vaatii tuusula. Sano et sä saat ees se käynti. Please. No niin, mä oon valmiin.